Seuraavan puheenvuoron meille tulee pitämään Helsingin sosiaalipäivystyksen entinen päällikkö Olli Salin. Sillä aikaa kun hän pääsee tänne, aktivoidaan nyt meitä kaikkia täällä paikalla olijoita pienellä huutohommalla, eikö vaan? Sopiiko tämmönen? Viime lama opetti. Säästöt tulee kalliiksi. Säästöt tulee kalliiksi. Viime lama opetti. Viime lama opetti. Säästöt tulee kalliiksi. Säästöt tulee kalliiksi. Hienoa, löytyyhän sieltä ääntä. Mä luulen, että meidän täytyy tätä vielä treenata Ollin puheenvuoron jälkeen, mutta tässä välissä. Tervetuloa Olli ja ole hyvä. Kiitoksia kovasti kutsusta. Näitä huutoja tarvitaan ja varmaan enemmänkin vastalauseen muotoja, jotta tämän hallituksen ja itse asiassa monissa kunnissa olevien valtuutus- ja hallituksenkin suunnitelmat leikata ja vähentää palveluja, jotka on lakisääteisiä tällä hetkellä sosiaali- ja terveystoimessa. Mä tulin tänne puhumaan erityisesti sen takia, että täällä Helsingissä, jossa on pitkään tehty sitä leikkauspolitiikkaa, kun Laura Räty täällä pani terveysviraston tai terveyskeskuksen ja sosiaaliviraston yhteen, ja siinä vaiheessa ryhdyttiin tekemään suuria keskuksia. Keskuksia, joita markkinoidaan nimenomaan sen takia, että voitaisiin säästää, että voidaan keskittää erityispalveluita perhekeskuksiin, joita tulee vain 5 kappaletta, kun tällä hetkellä meillä näitä lapsiperheiden palvelupisteitä on toista sata. Samoin aikuispalvelun osalta aiotaan siirtää lähinnä perusterveydenhuollon palvelut näihin terveys- ja hyvinvointikeskuksiin, jotta ensimmäinen syntyy tuonne Kalasatamaan. Ja kääntöpuolella aiotaan lakkauttaa todella kymmeniä hyvin toimivia palvelupisteitä, lähipalveluita. Ja tämä on sitä linjaa, jota istuva hallitus edellyttää. Helsingissä esimerkiksi tämä 6 terveys- ja hyvinvointikeskuksen perustaminen tarkoittaa sitä, että 20 lähiterveysasemaa lakkautetaan. Mä asun itse tuolla Vallilassa, jossa Rauta-Alementiellä sijoittuva terveysasema aiotaan muun muassa lakkauttaa jo ensi vuoden alusta. Samoin Kallion terveysasema, joka on yksi niistä eniten käytetyistä täällä Helsingissä, ja kolmantena Herttoniemen terveysasema. Kun sitten Kalasatamaan siirretään nämä palvelut ja paljon muuta, sekä psykiatrian puolelta, päihdehuollon puolelta, että myös maahanmuutto- ja palvelut aiotaan siirtää sinne Kalasatamaan valtaisaan kompleksiin, jonne sitten tulee asiakkaina pitkälle 200 000 helsinkiläistä. Ja tämä suunta on juuri sellaista politiikkaa tai veikkauspolitiikkaa, jota myös tämä Sipilän, Soinin, Orpon hallitus tai SOS-hallitus, missä jotain sanoakin, jatkaa ja jatkaa. Sillä tämän vuoden alusta tuli voimaan nyt sitten tätä päivystystä koskeva uusi lainsäädäntö terveydenhuoltolakiin ja sosiaalihuoltolakiin, joka tarkoittaa sitä, että nämä erityisen vaativat palvelut aiotaan keskittää tässä maassa ainoastaan 5 yliopistosairaalaan ja 7 laajan päivystyksen keskussairaalaan. Ja sitten hävitetään hyvin suuri joukko erittäin hyvin toimivia, lähellä ihmisiä toimivia palveluita, kuten tiedetään muun muassa synnytyssairaaloista. No meillähän täällä Helsingissä kieltämättä kätilöopiston sairaalan kosteusongelmat ovat sellaisia, että kohta sitten Naistikliinikalla ja sitten Espoossa vain synnytetään. Mutta sitten lakkautetaan Porvoon ja lakkautetaan monta muuta synnytyssairaalaa ja ihmiset joutuvat tuolla Pohjois-Suomessa kulkemaan aivan kouluttomia matkoja. Tämän päivystystä koskevan lainsäädäntömuutoksen tarkoituksena tavoitteena on yhteensä noin 400 miljoonan euron säästäminen siten, että se säästö alkoi jo viime vuonna, jatkuu tänä vuonna ja jatkuu 3 seuraavaa vuotta tämän hallituksen istuntakauden jälkeenkin. Ja todella se noin 400 miljoonaa on kymmenesosa siitä, tai yli kymmenesosa siitä, mitä tälle säästötavoitteelle on tämä istuva hallitus omassa sote-uudistuksessa ajatellut asettaa, tai on ajatellut tavoitteeksi. Ja se sote-sotku vasta meitä todella harmittaakin. Sillä meiltä ollaan todella viemässä ne lähipalvelut. Lähiterveysemät täällä Helsingissä, lähihammashoitavat,
ja lukematon määrä muita palvelupisteitä koko maassa. Tähän kokonaiskuvaan liittyy se, että 18 maakuntaa ollaan perustamassa niin kuin keskustapuolue haluaa, mutta vain 15 niistä saa järjestää nykyisen lainsäädäntöesityksen mukaan nämä sote-palvelut. 12 on niitä päivystyväsairaalaa ja 15 yliopistosairaalaa. Ja tästä tulee sellainen aivan uskomaton, me on puhuttu todellakin siitä omalaatuista hallintohimmelistä, jotenka perusterveydenhuollosta erikoissairaanhoito pääsy saattaa merkitä 5 eri porrasta terveysaseman lääkäristä eteenpäin. Ja tiedetään muun muassa tähän liittyvästä valinnanvapauslakiesityksestä, jonka perustuslakivaliokunta jossa vartalaisten antoi sitä kovaa lausunnon, että se kelpaa, että Ruotsissa, jossa on muun muassa vanhustenhuoltoa käytetty nimenomaan tässä koekaniinina 20 vuotta, ovat erityisesti nämä eniten apua tarvitsevat, vähiten toimeentuloa saavat ihmiset, yksinäiset vanhukset näille todella heikoille, jopa heitteille. Ja tätä mallia nyt aiotaan soittaa ikävä kyllä täällä Suomessakin. Tästä syystä meillä täällä Helsingissä kerätään jatkuvasti, nyt ei mulla mukana kun tulin edellisestä kokouksesta, myös aloitetta, kuntalain mukaista aloitetta siitä, että nämä lähipalvelut pitää turvata. Että jokainen kaupunki, jossa tarvitsee, meidän asukkaamme tarvitsevat kaikkialla terveysasemansa. Se tarvitsevat hammashoitolansa, päivähoito, päiväkodit, perhepäivähoitopisteet ja muutkin sosiaalipalvelupisteet. Siitä ei voi tasalla ja keskittää ja sitten jättää ihmisiä heitteille, koska muun muassa sinne Kalasatamaa, joka on mulle kaikkein tutuinta aluetta asunut siinä vieressä, sinne tällä hetkellä ei pääse kuin yhdellä julkisella välineellä viereen. Eikä ihan viereen silläkään, se on bussi 5-5. Tämän aseman piti alun perin tulla siinä metroaseman kohdalle ja sillä perusteltiin sitä, että voidaan 3 terveysasemaa Vallila, Kallio ja Herttoniemi lakkauttaa, koska aseman piti tulla suoraan tähän metroaseman yläpuolelle. Kävi kuitenkin niin, että tämän kaupungin poliitikot suostuivat SRV-vitosten vaatimuksiin siirtää se terveysasema poispäin rannan suuntaan niin, että sinne ei mene tällä hetkellä eikä myöhemminkään, muutaman vuoden sisälläkään ei tule muun muassa ratikkaa sinne, kauemmaksi siitä paikasta, jotta saatiin 100 000 kerrosneliömetriä SRV-vitoselle ilmaista rakennusoikeutta siihen 33 kerroksiin, 25 kerroksiin torneihin. Tämä on helsinkiläistä säästöpolitiikkaa. Aivan järjetöntä, hyvät ystävät, kun samaan aikaan viime vuodelta kaupunki teki 470 miljoonaa euroa puhdasta voittoa. Siis miettikää, puhdasta voittoa. Ja samaan aikaan aiotaan vaan supistaa lähipalveluita. Jos pannaan vastakkain kieltämättä tässä edellisessä puheenvuorossa erittäin hyvin esiin tullut vaikeavammaiset ja muut vammaiset, kehitysvammaiset myös on vielä oma lainsäädäntö tällä hetkellä, kun sitä lainsäädäntöä yksikään, kun aiotaan heikentää subjektiivisia oikeuksia, joista vuonna 1987 miettikään. 30 vuotta sitten vasta saatiin aikaan subjektiiviset oikeukset vaikeavammaisille. Samaan aikaan ikäihmisten hoitopaikkoja ja hoitopaikkoja täällä Helsingissä aiotaan vähentää, jotta saadaan mihinkä rahaa. Ilmeisesti juuri siihen kiinteistöbisnekseen, jota nyt sitten uusilla toimialoilla, että täällä Helsingissä on 4 kappaletta, kovasti aletaan kerätä. Mutta mitä me kiinteistöllä teemme, jos ei meillä ole palveluita siellä lähellä, missä me asumme? Nyt lailla päiväkoteja aiotaan kasata, kouluja aiotaan panna yhteen hallinnollisesti ja myöhemmin sitten myös vähentää opetushenkilökuntaa. Nämä säästölinjaukset vastaavat täsmälleen sitä, mitä Sipilän, Orpon, Soinin nykyinen hallitus vaatii, että pitää kunnissa tehdä. On sitten tulossa tämä maakuntamalli vuoden 2019 alusta, niin kuin Sipilä kovaa vaatii. Ja sitten ehkä hieman myöhemmin Annika Saarikon vaatimat sote-uudistukset, koska Helsingissä ja täällä pääkaupunkiseudulla Uusimaa 2019 valmistelussa kaikki kaupungit ovat sitä mieltä, että tässä aikataulussa ei voida tätä sote-sotkua laittaa voimaan täällä Uudellamaalla. Täällä itse asiassa kaupungit täällä esittävät, että aikaisintaan vuonna 2021 mieluummin sitä myöhemmin voidaan sitten siirtyä uuteen järjestelmään.
jos se saadaan toimimaan ja kaikki asiat kuntoon ennen sitä. Näyttää siltä, että tämä lainsäädäntö on niin huonossa kantimissa, että toivottavasti perustuslakivaliokunta myös tässä tulevan syksyn aikana antaa riittävät madonluvut tälle uudellekin yritykselle nimenomaan tätä valinnanvapautta koskien. Se ei todellakaan tuo muuta kuin enemmän kustannuksia, kun tehdään tämmöistä valtavaa tila- ja tuottajamallia, jota sitten maakunta tilaa ja vain osakeyhtiöt saisivat muun muassa risikon mielestä. Mitään estettä ei ole siinä, että kaikki voitaisiin osakeyhtiöittää. Tässä mielessä tässä on kysymys todellakin joukkokamppailusta lähipalveluiden turvaamiseksi, jotta ihmisiä, vammaisia, vanhuksia, lapsiperheitä, työttömiä ja kaikkia meitä muita ei panna vastakkain. Tarvitaan joukkovoimaa, viimeistään 2.9. tavataan. Kiitoksia.